avataan vähän läpi siitä. Sen takia pystyy nimenomaan koskettamatta käyttämään. Se on vähän hankala, että ihmisellä oikein vetää oikein happinen pallo, niin yrittää niistä sormilta. Sen takia esimerkiksi 3D-monitorointi niin ilmassa. Mennään aika nopeasti. Se on niin yksi korjauslista. Näin. Se kyllä katoo itsestään vähän ajan päästä, mutta toi olisi kaikkein helpointa. Aluksihan tässä ei ollut näistä kohteissa ei mitään niinku vastaavaa systeemiä, että niitä olisi voinut sulkea täältä. Nää sit hävisi itsestään väliin piti heitellä. Ja me nyt lisättiin sen tämmönen sulkemispainikin, kun kaikki halusi. Joo. Ei se vaihtokartta rikos. Kosket väärin. Kosken väärin joudutusti. Joo. Siis se on jännä, että kun käyttää niinku... Normaalisti totta kai melkein koskee vasemmalla kädellä. Niin. Kun sä oot siellä just oikealla puolella, niin sun menee ne sormet mukavasti oikeinpäin siihen. Niin mä en tiedä, pitäisikö toi kääntää sit niinku vähän jotenkin ja näin poispäin. Ja tosiaan se kosketusherkkyys on täällä niinku ihan reunalla oli vähän huono, että on ehkä vähän turhan niinku laidassa. Kumminkin kun me haluttais niinku tää kartta